Mulla on tämmössä hylätyssä saunassa. Mä en näytä suorassa, sä oot hyvä. Täällä on vähän pikkasen lasia, että katsotaan mitä täällä on. Täällä on sauna. Eiks niin? Täällä on ovi rikottu nähtävästi. Täällä on aika hienot jutut. Voidaanko katsoa tuota täältä? Siellä se hylätty se juttu. Niin saunomaan maton päälle. Äkitty. Heitätkö sä vielä vähän lörryä tuosta puhua? Heitätkö vähän löylyä? Joo. Toi on ehkä IGL tulee. Tää on mulla. Ei sun. Oi vittu, mä istun lasin päälle. Täällä on aika... Täällä on aika... Ajattelin, että nyt tulisi joku huomiomentti. No niin, nyt tuli vähän jotain Et heitä sitä. Mulla tässä ehkä kusessa, jos tosta tulisi joku tyyppi. Paitsi että me päästäis tosta ikkunasta vaan haneen. Eiks niin? Käydään kattoo se, mennään näyttää näille se saakeli. Mikä sinulla on? Se missä on noita ihan sairaasti, niin saa tavaraa kielellä. Ei kun tää talo. Ne näyttää se missä tuolla päin. Eliä! Niin käydääs kattoo vaikka jotain. Toisia paikkoja. Paistin vähän näkö. Mä en oikein pääse mihinkään. Mä voin näyttää tän talon teille. Varo vähän hei. Se on niinku tommonen se talo. Ja kaikki lasit ja ne on rikottu. Tää on tämmöisessä alueessa. Mitä sä teet? Saa kuvat mua. Sitten täällä on tämmönen. Mikä tää oli? Tässä on niinku virtaa niinku vettä tosta alas. Se jatkuu niinku tonne. Sitten tossa on semmoset junaröiteet tossa. Tosta menee. Joo. Siitä menee junaröiteet. Sitten tuolla on jotain kakkaa. No, tässä niinku menee vanhat junaraiteet tossa kohtaa. Mitäs teet? Teen video. Tässä menee niinku yksi raide ja silleen. Tossakin menee yksi raide ja tossa. Niissä kukkaa. No, kiva peittoissa nää jutut. Mut mä voin näyttää ne, kun me mennään eteenpäin tonne, niin mä voin näyttää ne. Se Snorlax tuli tän. Ja niin muuten, että täällä oli semmonen... Joo, on pärinä sunnuntai. Täällä on semmonen lokki kuollut kans tuossa maassa. Mä voin näyttää se, kun ollaan se edessä. Siinä on ihan semmonen terve lokki. Siinä ei mitään tapahtunut. Voitko olla hiljaa siellä? No ei sitten. No niin. Juoksin tän näyttää, koska mä en voi kuvaa. Tossa menee junaraiteet. Sitä niinku... Tässä on mennyt junaraiteet. Niihin on laitettu tämmöset palkit tähän. Näin.